Anteeksi, oletteko kunnossa? Oho? Voi pojat, tulipahan nukuttua. Ei voi olla. Oletko se sinä, isoisä Raso? Eli sinä siis olet se, joka eksyi saarille. Mikä koettelemus? Halusin käyttää oikotietä, mutta lopulta minä eksyin. Vaari, tiedät, että humalassa ajaen on huono idea. Kuulostat äidiltäsi. Joka tapauksessa, mitä jos joskus tulisi tekemään tutkimusta kanssani? Tutkimusta? Tarkoitatko rautajätin osien tutkimusta? Tietenkin. Vauhtia, mennään. Hei isoisä, odota! Tämä paikka. Onko tämä kivimuna? Onko tämä sen rautajätin sydän? Vau, saitko tuon kaiken selville itse? Sinä sanot. Onko tuo sinun asenteesi elämäntyöhön? Anteeksi? En voi uskoa, että ryhdyit kytäksi, sen sijaan, että seuraisit minun jalanjälkiäni. Rautajätin legenda. Kuulin joka päivä tarinoita siitä, kun olin lapsi. Hän oli jättiläinen, joka ulottui pilviin. Hän oli syntynyt vähäpätöisestä miehestä, joka söisi viisauden siemeniä. Rautaiset otteet ja ripaus hiekkaa oli hänen kupeillaan. Hän sai ensimmäisen kylpynsä sulatusuunissa. Hänen ensimmäinen henkäyksensä oli vihan suodattama. Hänen käsivartensa koskettivat pilviä. Hänen karjuntansa vavisutti taivaita. Hänen hengityksensä järisytti maata. Hän aiheutti kauhua niissä, jotka asettuivat hänen tielleen ja jätti pelkkää hiljaisuutta jälkeensä. Jokaisella legendalla on jonkinlainen totuus. Sinähän aina kerroit minulle tästä. Koska minulla on luja usko siihen. No, minulla on tutkimus kesken. Jatka hyvää työtäsi, vohveli. Hän on taas poissa. Hän ei koskaan jää pidemmäksi aikaa. Katso, se on Fersen! Miltähän rautajätin pää näyttää? Eikö olekin jännittävää? Prinsessa Teria, joudun vaikeuksiin, jos juoksentelette ilman saattajaa. Sinä aina ylireagoit. Tulimme tänne vain katsomaan, eikö niin? Niin, mutta... tuohan on... Ah!
Mikä on hätänä? Mustakissajengi on kidnappannut prinsessan. Prinsessa? Tarkoitatteko prinsessa Teriaa? Niin, se prinsessa. Hän halusi nähdä rautajätin pään, joten tulimme tänne katsomaan sitä. Mutta sitten mustakissajengi väijytti meidät. Ja sitten huomasin, että hän oli poissa. Voi sentään. Jos jotain tapahtuu prinsessalle, en ansaitse elää. Hei, se ei ole sinun syytäsi. Älä huoli, minä pelastan Terian. Lupaan sen. Prinsessa, voi prinsessa, toivon, että olet kunnossa.
How lucky! We came here looking for a crystal, but it looks like we found ourselves a princess, too! Do you think you can get away with this? Untie this rope! Let me go! Let me go this instant! Oh, pipe down! Stair, are you sure that this is the princess? Maybe. How dare you! Someone's coming! Princess Ateria! Awful! Darn! You found us already! Lopettakaa tämä! Päästäkää prinsessa menemään! Well... what should we do? First of all, give back the crystal I left at Rosaka! Selvä. Vapauttakaa prinsessa! I said first of all, didn't I? One more request. Find the crystal hidden in the mine. Onko tämä se kristalli, jota etsit? Hey, you must have read my mind. Give it to me. Älä kuuntele häntä. You stay out of this. She must mean a lot to you. Tietenkin! Prinsessa Teria on korvaamaton. Pyydän, älä tee tätä preeriin väelle. Lupaus on lupaus. I know. Here. Yes! Now we have two of the crystals. Odota! Oi, prinsessa! Olen niin iloinen, että olet kunnossa. Minä en ole koskaan ollut näin iloinen. Olen pahoillani, että huolestutin sinua, vahveli. Kiitos. Kiitos todella paljon. Pantaa! Yrititkö sinä väijyttää mustaa kissajengiä taas? Jep, mutta tällä kertaa jäin jumiin tähän laatikkoon. Pakko sanoa, minua rupesi jo pelottaa. Vielä tärkeämpää, näyttää siltä, että prinsessarukset menivät tästä ovesta. Mikä tuo on? My new invention, the Black Cat Mecha 2! There's nothing left for me here. So I'll just drill holes all over the place! Lopeta, Alicia! Tuhoat kaivoksen! I told you, I love to make the dog people suffer. Come!
Alicia. I always thought you sided with the cat people. Mitä? Alicia. Olin aina kissojen puolella. Mitä tuon piti tarkoittaa? No? Nämähän ovat ne antamani kristallit. Olin todella peloissani tänään. Minua ei ole koskaan kidnappattu ennen. Joo, huomasin. Teidän ylhäisyytenne. Minä pyydän teitä käyttäytymään niin kuin prinsessa. No, en kadu mitä tapahtui. Koska sain tavata vahvelin. Prinsessa. Miksi mä menisi preerialinnaan yhdessä? Isäni olisi mielissään. En ole koskaan käynyt preeriassa, ja sitä paitsi... Älä huoli siitä. Mennään! Kiitos, kun pelastitte tyttäreni. Olen hyvin kiitollinen, vohveli. Toivottavasti jatkatte samaan tapaan mustakissienkin suhteen. Kyllä, teen parhaani. Odota, vohveli. Olen Cyan Garland. Olen Preerialinnan vartioiden johtaja. Tahdon haastaa sinut kilpailuun. Kilpailuun? Aivan niin. En voi antaa sinun kaltaisesi kytän. Viedä prinsessani huomiota. Ensi kerralla näemme, kuka nappaa mustakissajengin ensin. Just. Silloin meidän prinsessamme näkee, kuka oikea koira.